Oikein hyvää iltaa. Tässä Miika, Pokemon Koutaja 95. Nyt kerron jalkapallon miesten harjoitusottelun Ranska-Suomi viimeisen harkkapelin lopputulokset. No, Suomi aloittaa aika hyvin Robin Wood 1-0, ja Ranska sitten tasoittaa 1-1. Pohjanpalo, tai ei pohjanpalo, kun toi Robert Taylor, niin sit Suomi menee 2-1 johtoon, sitten Ranska tasoittaa 2-2, sit taas Robin Wood vie Suomen 3-2 johtoon, sitten Ranska taas jälleen kerran tasoittaa 3-3, mennään lisäajalle ja kun toinen ensimmäinen lisäaika oli ohi, niin sitten toisella lisäajalla Robert Taylor ratkaisee Suomelle voiton 4-3. Elikkä siinähän ne tulokset tältä illalta oli, mutta hei. Ja pahoittelen sitä, kun juttelin kavereiden kanssa, ei se liittynyt mitenkään teihin. Se oli yhteen toiseen asiaan, mutta tästä lähtien en puhu samaan aikaan kavereiden kanssa, kun teen YouTube-liveä teille. Mä lupaan sen kyllä. Mut joo, nähdään siis lauantaina ensimmäisessä pelissä kohtaavat Belgia ja Saksa. Ei muuta kuin mukavaa illan jatkoa. Tilatkaa mun kanavani sekä Superjudokat kanava myöskin. Ja painakaa tykkäysnappia ja kommentoikaa, mitä mieltä olette Suomen tämänhetkisestä jalkapallotilanteesta. Ja kommentoikaa tietenkin tästä pelistä, mut pahoitteluni tuosta puheluhommasta. Mut ensi kerralla en puhu puhelimessa. Mukavaa illan jatkoa. Moi moi!